semmoinen itsensä hemmottelu, me vietetään semmoisia hemmotteluhetkiä. Mm. Sitten se, että me myös niinku nauretaan itsellemme. Mm. Eli me esimerkiksi niinku toisillemme aina esitellään jotain meidän makkaroita, että tehdään, ja tai tanssitaan puolalasti vaan sille ihan fiiliksissä ja muuta. Et se, että et, niinku, sä elät sen asian kanssa ja sä katot itseäsi peilistä ja oot silleen, että no, et, on vähän makkaraa tuossa, mutta hauiski tippunut tänne alle, mutta niinku, mut se jotenkin... Siis meillä on uusi juttu, semmoinen prinsessa, siis Mortula vilkutus, kun prinsessa vilkutus on sitten täällä. Näin, niin Mortula vilkuttaa näin. Joo, ja kaikkea. Siis et, siis... et sä, niinku, sä teet sit sun elämästä semmoista niinku huumoria ja niinku pystyt vitsailemaan itsestäsi siitä sun olemuksesta ja siitä, että okei, mulla on ja nytkin mä mietin tässä, että siistiä, että mun reidet oikein tässä korostuu, mutta sit voi rakastaa niitä tälle, niin ne näyttää paljon kapeammilta, jos haluaa, mutta en mä halua. Mut niinku, se auttaa, että me nautitaan elämästä. Sit meillä saattaa olla semmosia päiviä, että me oikeesti vaan maataan X-asennossa ja ollaan silleen, että niinku, kuunnella rakkausalue ja olla ihan jossain omissa maailmoissamme, mutta se, niin kuin, se auttaa, että sä väliin myös pysähdyt niin kuin, sit taas miettiä asioita. Mutta yleisesti niin pitää vaan nauttia ja bailaa. Mm. Sille ei tarvi aina bailaa niin kuin silleen, vaan bailaa niin kuin tälleen. Mm. Hyvä ja syöt. Muistaa syödä. Kyllä. Ja juo vettä. Niin vesi auttaa mulla ainakin. Mä juon tosi paljon. Jos mulla on yhtään huono olo, semmoinen turvan olo ja semmoinen niin kuin nyt vähän, niin silloin mä juon yleensä monta litraa vettä päivässä. Vesi on mulle semmoinen puhdistuskeino tässä maailmassa. Se, että sut helposti tuomitaan ihan suoraan niin kuin toisilta tahoilta, että joo, et sä voit tehdä tota, koska sä oot läski. Sä joudut monesti olemaan parempi, ns. Parempi. Tai työhaastattelussa. Koska heti niin kuin, lihavuuteen liitetään kaikki saamattomuutta ja semmoista niin kuin, laiska niin kuin, ja joo, niin kuin semmoiset perinteiset nämä. Semmoinen, ettei se huolehdi ollenkaan itsestään ja että sä oot niin kuin likainen, kun sä oot lihava ja muuta, niin haloo. Se on ihan ihmisestäkin, käyt sä suihkussa vai teet sä niin kuin, hoidat sä mitä itsessäsi ja muuta. En mä ainakaan koe, että mä oon yhtään se, mä vielä enemmän huolehdin oikeesti niin kuin, kuin moni muu. Itsestään just. Kyllä. Näkisi meidän purkkimäärät, mitä me omistetaan, niin ymmärtäisi, että tässä todella tehdään. Niinpä. Niin ja me aina kysytään, että onko teillä jotain meitä lihavia vastaan. Vaikka meet joku uuteen porukkaa, niin sä joudut kuitenkin aina niin kuin vähän miettimään, että miten ne suhtautuu suhun, kun sä oot lihava. Tai esim. Kun sä katsot Big Brotheria, niin sä mietit, että miksi tuolla ei ole lihavia. Että onko se sen takia, että noi tekee noita tommosia päivätehtäviä, missä niiden pitää urheilla ja muita, ja se lihava olisi tuolla ihan nolo jossain tankovoimistelussa. Vai niin kuin, siis niin. Jotenkin se semmonen, niin kuin, että edelleenkin lihavat, ne nostetaan jollain tavoin silleen, että ne on jotenkin huonompi. Siis negatiivisessa valossa niin. Aina esille. Niin. Että lihava on sairaita ja koko ajan. Niin, et sä et ole terve ollenkaan. Ja jos sulla on vaikka flunssa niin kuin mulla on nyt, niin sehän johtuu mun lihavuudesta. Eikä esimerkiksi siitä, että mä oon kastellut jalkani tuolla lumihangessa. Ja tullut, se lihavuus on aina niin kuin syy kaikki. Mm. Se voidaan vetää, niin kuin, olipa mitään, vai jos sulla on yli mielenterveysongelma, niin se johtuu sitä lihavuudesta. Tai jos poikaystävä jättää sut, niin se luultavasti johtuu siitä lihavuudesta, eikä siitä, että sä oot ollut jotenkin muuten, tai että teille ei vaan oikeesti ole klikannut. Tai jos tota... Mutta niin... onhan se fakta, että esimerkiksi monet jätkät, niin sä joudut niittekin kanssa tekemään paljon enemmän töitä, että ne niinku oikeesti haluaa tutustua. Ja ottaa ehkä se sun ei niin välttämättä lihavan. Meillä on vähän paha se, että kun mä nyt sit valitset, että otatko ton läskin vai tän läskin? Meitäkin kysytään kuitenkin ton isot siskot palstan myötä aika paljonkin noista pojista ja näin. Niin siellä tulee aina, että voiko kukaan poika kiinnostua lihaavasti. Todellakin voi. Kyllä. No niin, miten sä itse kannat ja miten sä... Joo, siis ei monet, niin kuin meistäkin monet on silleen, että en mä edes tajunnut, että sä oot niin kuin lihaava tai silleen, että te olette niin kuin... Se asenne on semmoinen riipputetti päivästä. Tänäänkin tultiin. Ei. Kirjoitellut omiin blogeihin,
jotenkin, että ärsyttää toi noiden tämmönen lihapäinen. Tulee ne sähköposteja niinku hirveet, ihan kuin me olisi jotain idiootteja. Niinku, että joo. Niin, tai että ihan kuin me syötäis oikeesti mäkis joka päivä, tai heses, tai mut kun se pointti on siinä, että me ei välttämättä ehkä kuvata, jos me syödään sitä raijuustoa ja muuta kotona, niin niitä, koska se meidän blogi tavallaan se on. Onhan se vähän semmoinen sarkastinen myös. Niin. Ja niin kuin ylipäätänsä, niin kuvaat sä, jos sä oot blokkaaja, sä kuvaat, kun sä menet ulos syömään. Mm-hmm. Mutta et sä kuvaa, kun sä syöt oikeasti rahkaa ja raijuustoa tuolla himassa. Et niin kuin, mutta et se, että ei me kyllä olla tyhmiä, me ollaan ihan tosi fiksuja molemmat. Että niin et tyhjäpäät meistä ei saa tekemälläkään. Me kyllä niin kuin tiedostetaan kaikki terveysriskit. Ja mekin ollaan täytyy välillä just, kun puhuu, tulee niin kuin jotain ravintointoilijoita, niin sitten itsekin miettii kuitenkin käynyt kaiken maailman ravintotietoudet ja kaikki tämmöistä. Että ja on laihduttanut ja tietää tosi hyvin niistä, niin välillä tekisi mieli kirjoittaa semmoisia vastineita takaisin. Joo. Mä en ainakaan ole niin itsekriittinen, mitä mä olin vuosi sitten vaikka. Ei. Ja just silleen, että niinku, kyllä se antaa ihan älyttömästi. Ja just niinku itsetunnossa se näkyy ihan selkeästikin, että miten... Kyllä mä ainakin voin sanoa, että mulla on kohentunut itsetunto. Ja jos miettii, niin kyllä mä niinku, jos siis paljon silleen avoimemmin menee tilanteisiin, niin tavallaan tutustuu silleen vaan ihmisiin. Jostain kadulla saattaa moi moi! Ja sitten että ei, en mä voi tehdä tolle niinku kaikille. Ja, niin. Niin mikä se kysymys oli? Tänään itse asiassa istuin tuossa ja sanoin Mimmille, että on niin sairasta, miten elämä on muuttunut viimeisen vuoden aikaa. Että... Ja just no esimerkiksi blogiihan meille jossain vaiheessa tässä nyt tuli hirveästi kommenttia siitä, kuinka meidän blogi on muuttunut ihan täysin. Ja niin kuin just, että siis totta kai se muuttuu, jos siis meidän arki kokee niin älyttömän muutoksen. Ei meillä yksinkertaisesti ole aikaa enää niin kuin hassutella periaatteessa tuolla niin kuin silleen tyhjän panttina niin sanotusti. Meillä ei ole sitä vapaa-aikaa niin paljon, josta ehkä niin kuin alkuaikoina tuli semmoista hauskimmat ja kaikki postaukset sitten. Ja ylipäätänsä sekin, että me käydään joka päivä melkein jossain tapahtumassa, jossain brunssilla, jossain tämmöisessä, niin jos me ei kirjoitettaisi niistä mitään, niin me niinku huijattaisiin ihan täysin, että mitä me tehdään. Et jos me vaan joka päivä kirjoitettaisiin, että no tänään kävelin kadulla ja olin kotona ja muuta, että kun se on meidän elämää ja Morty Love on tällä hetkellä meidän työ. Mm. Et ei se blogi, se ei ole meidän työ millään lailla, se on oikeasti tällä hetkellä se harrastus, mutta kaikki tämä muu, mitä tässä ympärillä on, niin se on meidän työtä. Ja sitä me tehdään ja sitä me eletään tällä hetkellä, ettei se niinku... Mut monia rupee niinku ärsyttää se, että just... Mut kun mitä sä voit niinku tehdä, koska mitä se on... Mitä sä mitä sä ootte itse, teidän vika tää on, että meistä on tullut tämmösiä, että... Et niinku oikeesti semmoista... Tää on mennyt näin ja kyllä se meitäkin ihmetyttää ja... Välillä sitä sanoa, että se tulee menee vielä hullummaksi varmasti. Niin ja välillä sitä pysähtyy aina miettiä, että hetkonen, tää on niinku oikeesti aivan älytöntä. Mut sit on onneksi niitä asioita, jotka pitää oikeesti sillä lailla. Niin, ja kun me ollaan tässä yhdessä, niin me ollaan sen verran isoja ihmisiä, ettei me pysty arvoita leijuu kuitenkaan. Ei, massa ei nouse niin.